Kauppalehden talousuutiset, hyvää iltaa. Autoille on tulossa päästövero. Valtiovarainministeriö valmistelee seuraavalle hallitukselle laajaa verouudistusta, jossa auton hiilidioksidipäästöt määräisivät autoveron suuruuden. Valtiovarainministeri Eero Heinäluoma haluaa edetä maltillisesti ja ottaa ympäristöystävällisen päästöveron käyttöön aikaisintaan parin vuoden päästä. Pakoputkesta tupruavat saasteet saa maksaa jatkossa autoilija itse. Valtiovarainministeriö valmistelee verouudistusta, jossa auton hiilidioksidipäästöt määräisivät autoveron suuruuden. Päästövero kannustaisi ihmisiä ajamaan uudemmilla ja ympäristöystävällisillä autoilla. Ympäristönäkökohdat nousee nyt kyllä kaikkein tärkeimpään rooliin, eli ne autot, jotka päästävät vähemmän hiilidioksidipäästöjä ilmaan ja toisaalta, jotka kuluttavat näin ollen myös vähemmän, niin niitä on tarve suosia. Se on osa ilmastonmuutokseen vastaamista. Uudistuksella on laaja poliittinen tuki. Tämän päivän Kauppalehti VIPissä puoluejohtajat haluavat muuttaa autoverotusta niin, että autot halpenisivat, mutta auton käyttö kallistuisi. MTV3 vaalikoneen 1300 kansanedustajaehdokkaasta peräti 950 vastaajaa siirtäisi verotusta auton hankinnasta auton käyttöön. Autoverotus tuo valtiolle vuodessa yli 500 miljoonan euron tuotot. Tämän summan valtio aikoo kerätä jatkossakin. Jos uudet autot halpenevat, vanhojen autojen käyttömaksut nousevat. Ei voida rajusti nostaa näiden vanhojen autojen, käytössä olevien autojen maksuja senkään takia, että siellä on paljon pienituloisia ihmisiä, joille liikkuminen on välttämätöntä ja senkin takia niin mitään äkillisiä muutoksia tässä ei ole odotettavissa. Heinäluoma haluaa edetä maltillisesti, jotta veromuutos ei vaikeuttaisi autokauppaa. Heinäluoman mukaan autojen päästövero on voimassa aikaisintaan vuonna 2009. Autokauppa on valmis muutokseen nopeamminkin. Autokauppa on valmis vaikka heti mieluummin kertarysäys kuin ainainen kitinä. Kitinä jatkuu vielä muutaman vuoden, sillä päästövero edellyttää monimutkaisia tietojärjestelmiä, joilla lasketaan eri automallien hiilidioksidipäästöjä.